asuintuohon. Siihen vaaditaan vuosien harjoitusta. Tiedän, se on ihmeellistä. Voit kiittää minua myöhemmin. Skylansin eri alueilla on erilaisia elementaalienergioita. Saat lisävoimia ja ylimääräisiä palkkioita, kun vaihdat sillä alueella saman elementin Skylanderiin. Tekno-elementin Skylanderit ovat voimakkaampia tuolla. Sinun tulee tietää, ettei sinun tarvitse olla yksin muille portaalimestari. Ystäväsi on täysin tervetullut liittymään tehtävääsi ja ohjaamaan omaa Skylanderiaan. Elämä-elementin Skylanderit ovat voimakkaampia tällä alueella. Voida kaukonäkijän, kun olet raivannut tuon piikkipensaan. Seikkailua etsittiin minulle sopii. Seikkaileminen vaatii kuitenkin paljon valmistelua. Jos sinä tai Skylander-kaverisi tarvitsette treeniä ennen lähtöä, minulla saattaa olla joitain haasteita, joista voi olla apua. Tule juttelemaan.